Moi! Ajattelin pitkästä aikaa tehdä videopostauksen. Mulle kuuluu tosi hyvää, paitsi että mulla on krapula. Perjantaina mulla oli tylsää ja sitten toi Jonna tuli käymään tässä ja tarkoitus oli niinku ottaa tässä muutamat ja katsoa mitä tehdään. Mä sit join yhden ja mä olin nukahtanut vahingossa sohvalle sillä aikaa kun Jonna meikkas. Sitten mä olin ollut koko päivän ihan sikaväsynyt, ihan niinku aamusta asti mä olin niinku vaan haukutellut koko päivän ja illan ja olin tosi väsynyt. Mut sit siinä vähän myöhemmin sit tuli toi Tero tuli käymään sen parin kaverin kanssa ja sit tässä oli ja Jonna lähtikin kotiin. Jonna piti alun perin jäädä mulla yöksi, mut en sit tiedä miksi se lähti, mutta ei se mitään. Meidän jätkä tuli vielä vähän aikaa tässä ja sit minun väsytti niin paljon, että minä häirin ne pois ja halusin nukkumaan. Sitten lauantaina oli jotenkin niin tylsää ja yksinäistä, että niitä juomia, mitä olin perjantaina ostanut, niin päätin sitten pari tässä kotona ottaa ja sitten kyselin, jos joku lähti mukaan häppäriin. No Samppa sitten lähti ja me vähän pelattiin Aliasta siinä. Sitten sinne rupesi tulemaan jotain ihan ihme pikkujouluporukkaa. Ne oli joku ammattikorkeakoulun joku luokka. Se oli ihan täynnä sit semmoista saatanan tonttulakkia ja muuta ja siellä oli piparin syöntikilpailu. Ja sitten oli tietovisa. Me osallistuttiin Sampan kanssa siihen tietovisaan sitten. Siinä oli niin vitun outoja kysymyksiä, niinku, siis joku, että minkä kahden Amerikan osavaltion, tai siis missä kahdessa Amerikan osavaltiossa on kaupunki nimeltä Christmas. Kuka tietää noita, tai miten alkaa joku Suomen joulun julistus. No kuulkaa, että olisi joku joulujulistusjuttu. Jotain ihmekysymyksiä. No ei voitettu Sampan kanssa sitä. Siitä olisi saanut drinkkilippuja pari. Mutta sitten lähdin kotiin ja ei siinä sen kummempaa. Sunnuntaina sitten on bingoilta. Mä tässä olin koko päivän sillä tylsää. Aika menee hitaasti ja no sitten mieheket tuli tässä käymään. Se tuli syömään ja sitten se vähän tiskas tossa. Ja sitten se oli siellä, että no niin, nyt hän sitten lähteekin. Okei, tulit syömään ja tiskaamaan tänne. No, oli se sitten vähän pitempää. Sillä väliin, kun sitten tuossa tiskaili, niin Ruke sitten tuli käymään. Sitten kyselin Rukelta, että jos Ruke lähtisi kans bingoamaan, kun se on kans vähän semmonen kuin minä tavallaan, että hän niin kuin aina on kotona vaan sillä yksin. Niin kysyin, että jos nyt lähtisi sitten johonkin vähän sosiaalisiin piireihin, ulkomaailmaan. No se sitten lähti ja me lähdettiin miehekkeen kanssa tuonne yhdelle kodalle istuskelemaan siksi aikaa, että bingo alkaa. Ukkeli paistoi siinä makkaraa ja mä otin pienet pohjat. No 2 Smirnovaisia lonkeron join siinä. Ja sit 1:30 tulin kotiin ja oottelin, että Samppa ja Ruke sit tulee hakemaan mut tästä sinne bingoon. Ja mentiin sinne ja sit oli ollut vähän huolissa, niin kuin Facebookissa ei hirveästi ollut niin kuin ilmoittautunut ihmisiä, ketä lähtisi sinne bingoon, että onko siellä nyt sit ketään vai niin kuin ihan pikkuporukka. Mutta oli meitä sitten niin kuin melkein kaikki, ketkä yleensä on ollut. Nyt oli meitä 12 nyt siinä pöydässä sitten kuitenkin. Mut kukaan meidän pöydästä ei saanut bingoa. Mikä on kyllä aika kehnosti, kuitenkin kun meitä tuli niin monta. Mutta ei se mitään sitten. Sitten
Mä en tiedä miksi, mutta mä olin jotenkin hirveän iloinen, jotenkin tosi iloisella tuulella. En ollut niinku humalassa, ehkä pienessä hiprakassa sillain, mutta jotenkin oli vaan tosi niinku iloinen olo sillain. Bahari Mikkokin sanoi yhdessä vaiheessa, kun meni tilaamaan siihen, ja mä jotain vammailin siinä, että toi on ottanut pari liikaa. Ja no, että ei kun minä olen vain elämän iloinen, huutelin siellä ja jotain. En niinku ollut humalassa jostain mitään. Oli vaan jotenkin tosi hyvä fiilis. Sitten kun bingo oli loppu ja kaikki muut lähti roksiin ja sitten mie mietiskelin, että voisi sitä itsekin lähteä, kun en ole sellainen pitkästä aikaa käynyt siellä tai en ole paljon käynyt nyt roksissa. Niin sitten kysyi Sampalta ja Rukelta, että lähdetään käymään. Me sitten mentiin kanssa ja ei siinä mitään, muut pelaili muutamia pelejä biljardia, itse en jaksanut. Siinä vaiheessa oli sitten, kun sinne pääsi, niin rupesi nousemaan päähän, kun viimeisenä juomana join siellä häppärissä sitten tuo vodka martinin. Niin se rupesi nousemaan sitten vähän päähän. Ja ei siinä istuskeltiin ja sitten katsoin niin kuin, että noin Lotta ja noi pelas jatsia, että miekin haluan pelata jatsia. Ja sitten saatiin Rukeakin pelaamaan jatsia. Ruke ei ollut koskaan ennen pelannut, niin sekin oli nyt sille semmoinen uusi juttu, että kävi nyt sitten ekaa kertaa bingossa ja pelasi ekaa kertaa jatsia. Ja vielä voitti sen saatana jatsipelin. Saatana. Ei siinä istuttiin sitten ja sitten jossain 3 aikoja olin kotona. Loppurahat mitä juua. Mä olin silloin... No se oli siis silloin sunnuntaina. Mä voitin pelikoneesta 11 €. Niin oli varaa muutamia juoja. Niin poispäin. Sitten ei siinä mitään, sunnuntaina söin ja kävin nukkuu sitten yöllä. Ja nyt on sitten rapula. Hai. Oho. Ei tässä mitään. Sitten tuossa kävin ostaa tupakkia äsken koiran kanssa. Uskaltauduin tonne ulos. En kuollut. Yes. Niin. Siinä sitten tuli yllätys matkalla. Viime kesänä, kun on seurannut pitempään mun blogia, niin viime kesän päivityksissä oli puhe yhdestä kaverista Teemusta. Niin se pyöräili niinku takapäin mua ja Redia sellainen, että sit pysähtyi. Mä olisin, mitä helvettiä, että moi. Et ei ole näkynyt sitten niinku kesällä viimeksi. Mukava nähdä ja vähän siinä vaihdettiin kuulumisia ja muuta. Sitten pyysin Teemua mun luokse ihan niin kuin kahville ja näin, kun ei olla nähty niin pitkään aikaan. Ja itse asiassa just muutama päivä sitten yhden kaverin kanssa juteltiin Teemusta. Niin Sampan kanssa just. Joo. Sampan kanssa just juteltiin, että miten mukava tyyppi oli. Että Samppa sanoi, että niin vaikutti tosi mukavalta ja näin. Niin pyysin sitä sitten kahvilla käymään, että voisi vähän enempi vaihtaa kuulumisia ja jutella. Ja ei se sitten uskaltanut, jos mun miehekin sitten suuttuisi siitä jotenkin. Että hän ei halua niinku aiheuttaa mitään konflikteja, kun oli se yksi juttu, kun tuo ukko jätti minut sen takia, kun olin istunut samassa pöydässä kuin se mun ex-vakkaripano. Niin että hän ei halua niinku mitään semmoista konfliktia aiheuttaa. Niin
Ja sit oli vaan niinku sillä, että no siis mulla käy siis miespuolisia ystäviä täällä meillä niin kuin Samppa ja Ruke ja Tero ja näin poispäin, että ei siinä niinku mitään, että voisit ihan hyvin tulla. Eihän sitten. Harmi. Sitten sanoi, että huikkasee aina, jos näkee mut tuolla pihalla. Niin. Ei sen kummempaa. Ihan tosi mukava yllätys oli. Kyllä. Ja sit just sanoi, niinku, että no siis voisin sitä kahvilla käydä tai jotain, niinku, että oikeesti, että niinku niin tiivisti kuitenkin, siis melkein joka päivä silloin kesällä yhteen aikaan yhdessä välissä niin oltiin kahdestaan tuolla pihoilla ja muuta, että niinku koska, tai siis kun mulla ei hirveästi kavereita ole ja näin, että ihan kiva olisi niinku saada hänetkin niinku takaisin kaveriksi nyt kun se on palannut tänne Savonlinnaan. Niin. No, mut saa nyt nähdä. Kyllähän sen ymmärtää, että toinen ei halua mitään konfliktia aiheuttaa, mutta en mä nyt usko, että tuo ukkeli siitä suuttuisi, jos mä kävisin sen hänen kanssa kahvilla, kun se on vaan kaveri. Semmoista tosi pientä iloisuutta tähän kaaveeseen krapulaan. Tarkoitus oli käydä tuossa jeans.fissä, käydä siellä. Ja sitten oli tarkoitus käydä apteekista ostaa viikon lääkkeet. Ja sitten käydä tupakkaa ostaa. No eka menin tonne linkkiasemalle kattoon. No okei, jeans.fi ei ole maanantaisin auki. No voi perkele. Just oli niinku varannut tämän päivän, kun mulla on tänään vapaa-päivä tuosta töistä. Että käyn sitten tuolla palloilemassa. No voi perkele. Ja no sit ajattelin, että käyn siinä on se yksi tuontiliike ja sitten yksi kaveri on siellä nyt niinku töissä. Että käyn sitä moikkaan. Se nyt ei ollut jostain syystä auki se liike. Se olisi pitänyt olla tänään auki, mutta se ei ollut. No, turha reissu sinne. Sitten kävin tupakkaa ostaa ja menin apteekkiin, että ostasin ne viikon lääkkeet. Soitatko ihan kohta takaisin? Joo, moi. Sitten se katsoi sieltä kalenterista. Mä oon yleensä maanantaisin käynyt ostaa just niinku viikon lääkkeet. Katsoi, että mä oon viimeksi käynyt tiistaina. Että mie saan vasta huomenna ne lääkkeet. Ne ei voi edes päivää aikaisemmin niitä antaa. Voi vittu. En niinku muistanut yhtään, että olin käynyt tiistaina, kun olen tottunut siihen, että yleensä olen käynyt aina maanantaina. No turha reissu sit sielläkin. Ei kun huomenna uudestaan sitten jeansille ja apteekkiin. Eihän siinä. Kissat riehuu täällä. Kaikki siis hyvin valtakunnassa. Issu on oppinut maukumaan. Se päästelee hyvin ihmeellisiä ääniä välillä. Ei muuta. Mä kirjoittelen, jos tulee vielä jotain muuta mieleen. Näin poispäin. Heippa!